Ja tänään meidän teema on koulu, kouluasiat. Mulla on täällä vähän kouluaineita. Sitten tässä on kuva koulusysteemistä ja sitten täällä on sellaisia asioita, mistä me tänään vähän puhutaan. Eli keskustellaan vähän sun koulumuistoista, kouluajatuksista. Ja jos aloitetaan vaikka täältä, niin mä kysyn vaikka ensin Ruut sinulta. Minkä ikäisenä lapset menevät kouluun Suomessa? Ehkä 6-ikäinen. No joo, sä olet oikeastaan oikeassa. Se on kyllä ja ei. Eli moi. No niin, nyt Ali kuuluu sun ääni. Hyvä. Hello. Hienoa. Hyvä. Mä kysyn Ali sulta kohta sitten seuraavaksi. Tervetuloa mukaan. Joo, eli 6-vuotiaana alkaa yksi koulu, mutta mikä koulu se on? En ole varma, mitä koulu se on, mutta se on päiväkoti jälkeen. Joo. Joo, alkaa esikoulu. Esikoulu. Joo. Joo. Ja olet oikeassa, se on päiväkodin jälkeen. Joo. Eli 6-vuotiaana alkaa esikoulu, se on päiväkodin jälkeen ja se on sellainen, että normaalisti kaikki lapset menevät 6-vuotiaana, mutta siellä vain treenataan. Se ei ole vielä oikea koulu, vaan siellä treenataan vähän numeroita, vähän aakkosia, ABC, mutta ei, kaikki ei opi siellä vielä lukemaan. Mutta sitten oikea koulu alkaa 7-vuotiaana. Miten sun kotimaassa? Olen nigerialainen. Joo. Minkä ikäisenä lapset menevät Nigeriassa kouluun? Ensimmäinen Nigeriassa lapset menevät koulu, peruskoulu. Sen Joo. jälkeen sinä menee secondary koulussa. Ja sitten ammattikorkeakoulu. Joo. Joo, eli siellä kuinka monta vuotta lapset käyvät koulua kaikki yhdessä normaalisti? Lapset 2 vuotta ja 2 vuotta. 5 vuotta. Ei. 5 plus 2, niinkö? En muista. Joo, ei haittaa. Kuinka monta vuotta vanha lapsi on, kun hän ensimmäisen kerran menee kouluun? 2 vai? 2 vuotta. Mutta kaikki lapset 1 vanha menee päiväkoti, daycare. Joo. Mutta sen jälkeen lapset menee Nigeriassa nimi nursery schools. Aha. Mutta en tiedä, mitä se nimi Suomessa. Mutta Nigeriassa on sen jälkeen daycare, päiväkoti. Se kaikki menee nursery schools. Ja sitten primary school, peruskoulu, Joo. ja sitten secondary school, ja sitten ammattikorkeakoulu vai yliopisto. Joo, joo. Eli se secondary school se voi olla, koska Suomessa se olisi sillä tavalla, että peruskoulu on se 9 vuotta, ja sitten siellä voi olla
lukio tai se voi olla ammattikoulu. Eli se secondary school, se on ehkä vähän samantyyppinen kuin college tai sitten ammattikoulu. Joo. Olisiko? Joo. Joo, joo. Sitten se, mä laitan tähän ammatillisiin opintoihin. Joo. Joo, mutta kirjoitanko mä väärin? Mosures School. Mosures School. Joo, sä voit kirjoittaa chattiin, jos mä kirjoitin huonosti. Niin mä voin katsoa chatista. Mosures School. Mä kirjoitan chattiin. Joo, kirjoita vaan. Mosres niin sitten tulee oikein. Schools. Joo. Aa, ne on, niin kuin, ne on niin kuin terveydenhoitokouluun ehkä. No, joo, mutta kaikki lapset ovat tosi pieni. Kaikki Nosris-koulussa Nigeriassa, kaikki ovat pieni lapset. Niin, okei, eli siellä on hoitaja ja sitten he... He ovat siellä. Joo. Joo. Mielenkiintoista. Se on aina, kaikki systeemit ovat niin erilaisia ja menee paljon aikaa, että ymmärtää, mikä ero siellä on. Hyvä. Kiitos, kiitos Rut. Kiitos. Sitten mä kysyn Gaston sinulta. Täällä on toi peruskoulu, eli Suomessa... Sä voit avata Gaston mikrofonin. Nyt. Joo, eli Suomessa peruskoulu on 9 vuotta. Onko sun kotimaassa samantyyppinen? Samanlaista, joo kyllä. Se on sama. Joo. On sama aika. Mitä sitten tapahtuu, kun peruskoulu on valmis? Kun peruskoulussa on valmis, se on, mä mennään se on yliopistossa. Aha. Tai ammattikoulu, se on sama. Yliopistoon tai ammattikouluun. Joo, minä olen espanjalainen. Joo, okei. Okay. Eli Espanjassa on myös vähän erilainen systeemi, mutta peruskoulu on sama. Joo, peruskoulu on sama kyllä. Joo. No kun peruskoulu on loppu, niin pääseekö suoraan? Voiko mennä heti yliopistoon vai onko siinä? Joo, se on suora. Okei, okay, joo. Onko se suosittu? Menevätkö monet? Onko se popular? Onko se suosittu? Joo, kyllä. Kyllä. Joo, joo. Kyllä. Eli onko 90% menee, 80%? 70%. Joo, se on, voi sanoa arvio, estimate, se on niin kuin 70% menee yliopistoon. Joo, koska yliopisto se on vähän kallis. Aha, joo. Onko peruskoulu ilmainen? Joo, peruskoulu on ilmainen. Joo. Ja ammattikoulu se on ilmainen. Ei ole ilmainen, mutta se on ilmainen, koska... On halpa. Joo, kyllä. Joo, okei. Okay. Tiedätkö, Gaston, minä olen juuri nyt Barcelonassa, koska se on seminaari, virtuaalinen seminaari. Ah, kyllä. Mä en katso vielä. Joo, koko viikon siellä on mentoring summit. Tosi kiva. Joo, on tosi hieno, todella hienosti organisoitu seminaari. Se on joo, tosi, Barcelonissa on tosi kaunis. Niin, joo, joo. Fyysisesti en voi nyt mennä. Se on vähän, olen surullinen, mutta on tosi kiva ollut seurata seminaaria siellä. Ja tosi paljon espanjalaisia on, on siellä. No. Kyllä, joo. Eli ammattikoulu on siellä halpa. Ja onko Espanjassa lukio-tyyppinen koulu? Lukio, mitä se on? Se on samanlaista, se on... Mm-hmm. Joo, eli Suomessa on peruskoulu on tämä 9 vuotta.
Ja sitten lukio on tavallisesti 3-4 vuotta. Ja siellä ei ole vielä ammattiopintoja, mutta Suomessa yliopistoon ei voi mennä, jos ei mene ensin lukioon. Kyllä. Mä en tiedä, onko se on nyt, joo, mutta kun mä opiskelen, joo, se on, joo, se on se, suora se on jätti, se on kuin mä loppu peruskoulussa. Joo. Kyllä. Mutta mä en tiedä, onko se on nyt. Niin, se on voinut muuttua. Kyllä. Joo, okei. Okay. Joo, mutta Suomessa normaalisti 9 vuotta peruskoulu, sitten 3 vuotta lukio ja sitten voi mennä yliopistoon opiskelemaan. Okay. Joo. Tai toinen variantti, 9 vuotta peruskoulu ja sitten ammattikoulu. Aha. Voi olla esimerkiksi lähihoitaja sairaalassa tai sitten voi olla kampaaja tai joku tällainen praktinen ammatti. Niin, joo, ammatti, joo, kyllä. Niin, joo. Kyllä. Joo, selvä, hyvä. Kiitos, Gaston. Kiitoksia. Sitten mä kysyn Ali sinulta. Saatko Ali sun mikrofonin auki? Täällä on kuvassa vielä, eli täällä on se peruskoulu. Sitten on, joo, vielä ei Ali kuulu, mutta jos klikkaat mikrofonin, niin no niin, nyt. Moi. No niin, nyt kuuluu. Hyvä. Joo, onko Ali sun kotimaassa samantyyppinen systeemi vai kuinka monta vuotta lapset opiskelevat peruskoulussa? Irakissa lapset opiskelevat 6 vuotta peruskoulua. Okei. Okay. Joo, eli 6 vuotta peruskoulussa. Mitä sitten? Ja valmis ja he menevät kouluun, mutta ei peruskoulua. Joo. Ja. Joo. Onko se ammattikoulu? Irakissa minulle ei ole ammattikoulu. Joo, eli se on toinen koulu, mutta ei ammattikoulu. Joo, ja. Joo. Okei. Okay. Kuinka monta vuotta? Peruskoulu. Peruskoulu 6 vuotta ja valmis ja myös 6 vuotta. Opiskelevat vielä 6 vuotta. Okei. Okay. Joo. Korkeakoulu. Joo. 4 vuotta. 4 vuotta, joo. Menevätkö monet ihmiset korkeakouluun? Onko se kallis? Paljon ihmisiä matkastuvat maa. Ahaa. Opiskelevat Jordanian tai Euroopassa tai Amerikassa. Joo, kyllä. Monet menevät opiskelemaan toiseen maahan, Eurooppaan tai Amerikkaan. Voit sanoa myös USA:han tai sitten Amerikkaan. Kyllä, joo. Eli se on monet menevät opiskelemaan Euroopan USA:han sen jälkeen, mutta myös Irakissa on korkeakouluja. Joo, joo. Joo. Okei, hyvä. Onko systeemi erilainen? Onko sama vai ei sama kuin Suomessa? Peruskoulu, minä ajattelen sama. Joo. Joo, mutta korkeakoulu tai minä en tiedä, koska minä en mene korkeakouluun ja en tiedä. Joo, korkeakoulusta en tiedä, koska en
opiskellut siellä. Joo, kyllä. Hei, tosi hyvä, kiitoksia. Ja sä voit, Ali, jatkaa vielä ihan vähäsen. Mä kysyn sinulta, täällä on tällainen kuva. Mikä oli sun lempiaine koulussa? Mistä sä pidit koulussa? Oliko historia? Rakastatko historiaa, biologiaa, matematiikkaa koulussa? Muista? Biologia. Minä rakastan. Biologiaa koulussa. Joo. Mä rakastin biologiaa koulussa. Ja sä voit sanoa, biologia oli mun lempiaine. Biologia oli mun lempiaine. Se on, jos puhut englantia, se on favorite, lempiaine. Joo. Hei, tosi hyvä. Kiitos, Ali. Kiitos. Ruth, sinulta mä kysyn seuraavaksi. Mikä oli sun lempiaine koulussa? Nyt mä en kuule, saatko mikrofonin auki? Onko Ruth sinulla? No Ruth, nyt on. Täällä. Joo, puhuitko jo? Joo. Mun lempikurssi koulussa on biologia, mutta koska mä haluan opiskella sairaanhoitaja tulevaisuus sitten. Halusitko sä jo lapsena olla sairaanhoitaja? Minä. Niin. Nyt minä opiskelen sairaanhoitaja matikorkeakoulussa nyt. Okei, okay, joo. Eli sun lempiaine koulussa oli biologia, mutta koska mä haluan opiskella sairaanhoitajaksi. Tulevaisuudessa. Onko sulla nyt, jos sä opiskelet läbissä nyt? Joo. Joo. Niin onko siellä joku favorite sulla? Joo. Onko siellä matematiikka ei? Vai onko lääkelaskuja ehkä? Missä siellä sinä tarkoittaa? Mä tarkoitan sitä, että onko siellä, ei ole historiaa, onko siellä anatomiaa? Onko siellä matematiikkaa? Peruskoulussa Nigeriassa biologia on anatomia nyt. Ja sen syksyn minä kiinnostunut biologiaa niin paljon, koska mä haluan tulla sairaanhoitajaksi tulevaisuudessa. Joo. Mutta joo. Nyt sen on minun lempi. Nyt minä opiskelen sairaanhoitajan labissa. Joo. Anatomi on mun lempiaine. Joo, eli mä opiskelen nyt tunnetko sä Sarin? Sari, joo. Sarin sun opettaja, okei. Okay. Joo. Sari, joo. Kyllä, mä opiskelen nyt sairaanhoitajaksi läpissä. Hyvä. Joo. Onko ensimmäinen vuosi? Joo. Minä alkoi 2 kuukautta sitten. Se on mun ensimmäinen vuotta. Joo, 2 kuukautta sitten. Mutta sä puhut jo tosi hyvin suomea. Oh, kiitos. Oletko opiskellut kurssilla aikaisemmin? Joo, minä opiskelin suomen kieli Helsingissä, mitä minä muuttiin Lahteen, koska minä sain sairaanhoitaja labissa. Joo, mutta mä muutin
Lahteen, koska mä pääsin opiskelemaan. Joo, mä pääsin opiskelemaan. Joo. Joo, ihan hauska kuulla. Hyvä. Kiitos Ruth. Sitten mä kysyn Gaston sinulta vielä. Joo. Muistatko sinä, mikä oli sun lempiaine koulussa? Joo. Minun lempiaine koulussa on historia. Historia. Luetko sä vielä nykyään historian kirjoja? Kyllä. Joo. Sä voit sanoa, että mä luen edelleen historian kirjoja. Luetko sä kotimaan historiasta globaalisti? Globaali. Vai? Joo. Sä voit sanoa, että mua kiinnostaa maailman historia. Tavallisesti se on Euroopassa. Joo. Euroopassa historia. Joo, tavallisesti Euroopan historia. Joo. Minkä kirjan luit viimeksi? Mikä oli viimeinen kirja? Mä en muista nimi, mutta se on historia Egyptiä. Okei. Okay. Se on Egyptiä, mutta mä en muista nimi. Joo, joo. Nimi. Joo. Katsotko myös filmejä? Joo, kyllä, paljon. Joo. Paljon filmiä. Joo. Nykyään on mukava, kun jos ei jaksa lukea kirjaa, niin sitten voi katsoa. Tavallisesti löytyy joku hyvä dokumentti. Katsotko dokumentteja vai tällaisia story-elokuvia, tarinoita? Se on molempia. Joo. Molempia. Joo, molempia. Joo. Ja hyvä sana, molempia. Hyvä. Gaston, sä saat aloittaa. Nyt mulla on tässä teille yksi treeni. Ja tässä treenissä nämä on yksi sivu. Ja täällä mä voisin laittaa tämän vielä vähän ehkä pienemmäksi, niin te näette. Kerro vähän sinun kouluajasta. Ja tässä on sulle apu lauseen alkuja, mitä sä voisit kertoa, kun sä olit koulussa. Kerro vähän sun tarinaa, sun storia. Minä aloitin koulu, kun oli 7 vuotta. Joo. Minä tykkäsin. Kyllä. Historia. Historiasta. Kyllä. Ja sitten minä en tykkänyt matematiikka. Aha. Joo, tiikasta. Ja lyhyt nimi suomeksi on matikasta. Ah, en tykännyt. Joo, en tykännyt matikasta. Hyvä. Joo. Ja vielä. Minun lempikoulussa oli Joo. Se on sama, sä sanoit se jo, on että niin, mä tykkäsin, niin, sä voit sanoa sen kahdella tavalla. Mä tykkäsin historiasta, tai sitten mun lempiaine koulussa oli historia. Joo, kyllä nyt. Kumpi on, Gaston, kumpi on helpompi? Joo, minun lempi koulussa oli historia. Joo, mä ajattelen myös, että se on helpompi. Hyvä. No sitten vielä voit jatkaa. Koulu alkoi tavallisesti kello, mä en muista, se on 7. Joo, okei. Okay. Kello 7, okei. Okay. Mä menin kouluun tavallisesti kävellen tai pyörällä. Millä? Kävellen. Joo. Mä menin kouluun
yleensä. Se on sama kuin tavallisesti yleensä kävelen. Oliko sulla koulu lähellä kotia? Joo, tosi lähellä. Joo. Tosi lähellä. Tosi lähellä. Hyvä. Sitten täällä on vielä, tämä on kuinka monta tuntia koulupäivä oli? Mä en muista. Ei tarvi olla totta. Kuusi tuntia. Joo. Kesti 6 tuntia. Joo, entäs sitten? Kesti. Joo, kesti. Se on niin kuin kuinka pitkä aika. Esimerkiksi joku tapaaminen kesti 5 minuuttia tai puhelu kesti 2 minuuttia. Uusi sana. Joo, se on hyvä sana. Sitä on hyvä, hyvä painaa mieleen. Joo. No sit sä saat nyt ihan sun oma idea, eli mitä siellä koulussa oli paljon? Luen. Minä luen paljon sun koulussa. Luin. Joo. Luin. No joo, sä voit sanoa kyllä niin, että mä luin paljon koulussa, mutta jos tämä lause alkaa, että koulussa oli paljon, niin sitten sun pitää kertoa, että oliko siellä opettajia, opiskelijoita, kavereita. Mitä sun koulussa oli paljon? Opettaja? Joo, joo, se on ihan hyvä. Opettajia. Opettajia. Kyllä, opettajia. Joo. Joo. Siellä oli paljon opettajia. Entäs oliko sulla paljon kavereita koulussa? Ei. Joo. Vain 1 tai 2. Okei. Koulussa oli paljon opettajia ja mulla oli vain 1 tai 2 hyvää kaveria. Kyllä. Joo, okei. Se on ihan hyvä lause. Ja mä luin paljon koulussa. Se on hyvä. No, tiedätkö mikä on välitunti? Ei. Tunti on muuta väliin. Joo, tunti on se tunti ja siinä on välitunti, se on se tauko, break. Ah, tauko, kyllä. Joo, joo. Mitä sä teit välitunnilla tauolla koulussa? Tavallisesti mä menin suoraan vessaan. Menin vessaan, kyllä. Välitunnilla mä menin vessaan tai ehkä voi juoda jotakin tai mitä joo, vaan. Joo, kyllä. Niin. No entäs koulun jälkeen, kun koulupäivä oli loppu? Ja mä menin kotiin. Ja katsoin televisiota. Katsoin televisiota. Hyvä. Joo. Ja teillä, mutta ei ole PlayStation 9, mutta miten se on? Katsoin televisiota tai pelasin pleikkaa. Pleikka. Pelasin pleikkaa, joo. Mutta hyvä. Kun mä oon meni koulu, ei ole PlayStation, se on eri nimi, mutta mä en muista mitä nimi se on. No niin, joo, mutta me ymmärretään tämä. Joo, kyllä. Joo, se riittää kyllä nyt. No sitten, tiedätkö mikä on läksyt? Läksyt. Vaimusta. Kotitehtävät. Kyllä. Kotitehtävät. Miten sä teit kotitehtävät läksyt? Oliko yksin keittiössä kaverin kanssa, isän kanssa? Joo. Mä tein läksyt yksin. Missä? Minun huoneessa. Joo, omassa huoneessa. Omassa. Joo. No, millainen koululainen sä olit? Tavallisesti joilla. Tavallinen koululainen. Onko? Joo, mutta kun se on... before the sleep. Mikä?
Koska mä tein läskin Joo. before the go to sleep. Mitähän se tarkoittaa? Kun mä haluan ensimmäinen, kun meni nukkua, mutta Joo. ensimmäinen mä oli läskin. Sä teet ensin läksyt. Joo, kyllä. Joo. Eli sä voit sanoa, että tavallisesti mä tein läksyt ennen kuin menin nukkumaan. Joo, kyllä, hyvä. Tavallisesti mä tein läksyt ennen kuin mä menin. Joo, tosi hyvä. Pitkä tarina. Pystyit puhumaan tosi paljon koulupäivän tai kouluajoista. Hei, kiitos. Sitten Ruut. Kiitos, kiitos. Ruut, sun vuoro. Okei. Sulle sama. Milloin sä aloitit koulun? Koulu. Joo. Tarkoittaa nytten. Ei, silloin kun sä olit lapsi, niin kuinka monta vuotta vanha? Okei. Tavallisesti Nigeriassa mä aloitin koulu kello 8. Kyllä, 8, mutta kuinka monta vuotta vanha sä olit? How old you were? Mä olin 10 vuotta viiva 15 vuotta. Kyllä, joo. Mä aloitin koulun 10-vuotiaana ja sitten se loppu 15-vuotiaana, mutta sitten koulupäivä alkoi 8. Joo. Mm-hmm. Mutta, joo. 12. Sen vapaa-aika kaikki koulut koululainen tulee Joo. Ulkona ja pelaa erilaisia pelaamaan. Ahaa, joo, erilaisia pelejä. Pelejä, kyllä. Joo. Hyvä. Se on Afrikassa on tosi erilaisia pelaajia koululainen kanssa ovat. Varmasti, joo. Onko musiikkia myös? Ei. Okei. Okay. Ei ole virallinen musiikkia. Mutta se joo. Mutta se on tosi hauska. Joo. Sä kerroit jo, että anatomia oli sun lempiaine. Mutta kerro vielä, mistä sä tykkäsit ja mistä sä et tykännyt koulussa? Minä en tykkää matematiikkaa, mutta se on aina vaikea joskus. Opettaja kertoo, miten sinä laskee, mutta aina se on vaikea ymmärtää. Mistä hän sanoi. Joo, eli matikka ei ollut sun suosikki, sama kuin Gastonilla, et tykännyt matematiikasta. Joo. Ja sä kerroit jo, että koulu alkoi tavallisesti 8. Kuinka pitkä sun koulupäivä oli? Kuinka monta tuntia päivä? Se alkaa 8, se loppuu 4 iltapäivää. Joo. Eli sitten jos me käytetään tätä sanaa kesti, koulupäivä kesti, se alkoi 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8 tuntia. Onko oikein? 8 tuntia, joo. Joo. Koulupäivä kesti 8. Kesti. 8 tuntia. Joo, okei. Okay. No millä
Millä sä menit kouluun? Menitkö bussilla? Mä menen kävellä, koska se on tosi lähellä, kun mä menen kotiin. Okay. Koulu on tosi lähellä mun perhe, vanhemmat kotiin. Koulu oli tosi lähellä mun vanhempien kotia. Joo. Ei tarvinnut bussia tai junaa tai... Ei. Joo, hyvä. Ja sitten, mitä sun koulussa oli paljon? Mitä sun koulussa oli paljon? Toi viimeinen. Oliko siellä paljon kavereita, opettajia? Ja, mutta en tiedä, miten sanoo suomen kielelle. Mutta minun koulussa on paljon paikkaa, jossa sinä voi pelaamaan jalkapalloa. Aha, joo. Paljon kenttiä, jalkapallo, kenttiä. Joo, mun koulussa oli paljon jalkapallokenttiä. Joo. Pelasitko myös sinä jalkapalloa? Joo, mutta ei virallinen jalkapallo. Mutta se ei ollut virallista jalkapalloa. Joo. Se oli vähän samantyyppistä. Joo. Vähän sama kuin jalkapallo, mutta ei 100% sama. Joo. No, mitä te teitte välitunnilla tai sitten koulun jälkeen? Koulun jälkeen mä menen kotiin ja sen jälkeen syö ruoka. Mä voin mennä kaverin kotiin ja kävin kaveri kotiin. Joo, sä voit sanoa, menin kaverille kylään. Okei, kaverille kylään ja juttelemaan. Joo. Ja pelaamaan. Pelasitteko vielä jalkapalloa vai joku toinen peli? Joo, se on toinen peli. Pelejä. Eli menin kaverille. Joo, menin kaverille kylään. Tämä tarkoittaa vähän samaa kuin visiitille. Joo, visiitille. Eli menin visiitille sinne ja juttelemaan ja pelaamaan pelejä. Joo. Hyvä. Sitten vielä täällä on kaksi lausetta. Miten sä teit läksyt? Tuliko teille koulussa paljon kotitehtäviä? Joo. Mun ensimmäinen veli, mun perhe, auttoi minua tekemään läksyt aina. Koska mun vanhemmat ovat olleet tosi kiireinen. Isä aina etätyöstä. Poissa tai töissä, työmatkalla oli. Joo, hän poissa aina, koska se on työmatkalla pitkä. Ja meillä ovat äidin kanssa aina, mutta hän on business-nainen. Hän aina menee kaupaan, market. Ja hän aina meni, hän meni myös töihin tai hän meni aina... Okay. Kauas hoitamaan bisneksiä. Joo. Ja
sanoo mun isompi veli ja apua minua tekeminen läksyt aina. Mm. Eli silloin sä voit sanoa, että mä tein läksyt usein isoveljen kanssa. Joo, isoveli kanssa, joo. Kyllä, hyvä. Okei, joo. No millainen koululainen sä olit? Nigeriassa esimerkiksi private-koulussa ja community-koulussa. Mun koulussa on community-koulussa. Joo, eli Nigeriassa oli niinku yleinen koulu ja sitten oli yksityiskoulu. Joo, mutta se on hallituskoulu. Joo. Community-koulussa aina hallituskoulu. Se on halvempi. Joo, eli Nigeriassa on yleinen valtion koulu ja sitten oli yksityiskoulu. Mä olin valtion koulussa ja sitten privattikoulu, yksityiskoulu olisi tosi kallis. Joo. Kyllä. Olitko sä ahkera? Olitko sä iloinen koululainen, aktiivinen aina opettaja? Joo, se on tosi aktiivinen opettaja ja se on tosi hauska, koska se on niin paljon koululainen ihmiset. Joo, tykkäsin koulusta. Voi sanoa, että siellä oli paljon kavereita. Joo, mä tykkään, koska elämässä on parempi, kun sinulla on paljon kavereita ja jutelemaan. Ja se on tosi hauska. Voi jutella ihmisten kanssa. Joo. Hyvä. Hei, kiitoksia. Kiitoksia paljon Ruth ja Gaston. Ali tipahti pois. Voi olla, että hänellä netti tai puhelin tai akku loppui. Mutta nyt mä suljen nämä meidän dokumentit. Haluatko sä kysyä jotakin? Onko sulla jotakin kysyttävää? Lopetetaan tunti tähän, mutta jos on jotakin. Joo, mulla on kysymys. Mm-hmm. Mutta voinko kysyä englanniksi? Se on parempi. Voitte kokeilla. Yes, I paid for joining today. Mm-hmm. So, and you said that this is for free class? Tämä on free. Joo, tämä on free. How do I get access to my group, the one that I paid for? Joo, siellä on community, niin joo, jossa community. Seuraat siellä, niin sinne se, mitä sä, jos sä olet maksanut special-tunnin tai sitten conversation-tunnin, niin sitten vain sinä näet ne tunnit. Eli otitko sinä talk, conversation vai special? Sano 4 euroa maksaa. Joo, joo. Sitten sä näet nämä free-tunnit siellä. Okei. Okay. Jos mutta, minä maksaa special, niin se on eri. Joo, sit sä näet vähän enemmän niitä tunteja, mutta mä luulen, että tämä tunti on sinulle ihan hyvä. Okay. Koska se on vähän, siellä on nyt sellaisia opiskelijoita, jotka treenaa ykitestiin. Niin special. Se voi olla vähän vaikea. Special. Vielä. Joo, special. Joo. Mä haluan treenaa ykitestiä myös. Joo, no sitten sä voit katsoa vaikka ensi kuussa tai myöhemmin, mutta kiva, kun oot nyt kokeilemassa täällä. Special. Mikä, joo, special on sellainen ryhmä, missä sitten me ollaan treenattu ykitestiä varten. Miten mä kokeilen siellä? Mä laitan tämän rekordin pois. Mites Gaston, oletko sä?